Mut ei vastaan. Joo. Taas ollaan liikkeellä 5 joukkuetta vauhdissa ja sehän näyttää hienolle. Tarmon kakkosjoukkueen Minna Koivuniemi näyttää pitävän hienointa vauhtia. Nyt taas vaihtojen kanssa tarkkana. Tarmo kakkonen kärjessä, mutta Tarmo ykkönen nousee nyt johtoon. Tarmo ykkösellä. Onko se Jenni Elaranta, joka siellä vie kapulaa? Ja vaihto näyttää onnistuvan. Eikö viimeinen vaihto yli? Näytti onnistuvan. Tarmon ykkösjoukkue tulee kärjessä. Sitten ulkoa Lopkan tytöt 15 joukkue seuraavana. Tarmo kakkonen on hopealle menossa. Puhkalle pronssia naisissa ja sitten Visa tulee 4.